tässä sitten vähän tätä kuvakoko hommaa hyödynnetään pikkusen Samuelin tuottavan golfariohjelman yhden pääyhteistyökumppanin Olvin Tehosportin pulloa. Ja tässä siis ensin voidaan sanoa, että tämmöinen lähikuva sitten. Eli tämä nyt on tämä pullo ihminen ja nyt mennään sitten tämmöiseen puolikuvaan. Näin. Ja sitten avataan vielä ja mennään tämmöiseen koko kuvaan. Siinä pulloukko koko kuvassa. Ja tässä huomioarvoista on se, että koko aika ollaan kuvan asettelun puolesta myös siinä, että tuo pullo sijaitsee samassa kohdassa kuvaa eri kuvakoon vaihtoehdoissa. Ja nyt voidaan ajatella, että tässä ollaan sitten jo laajassa kuvakoossa, eikä tarvitse ajatella, vaan näin tosiaan on laaja kuvakko. Tai laaja koko kuva on tämän kuvakoon nimi. Sitten tosiaan näitä välikokoja, niin voidaan ajatella, että tämä, jos tämä on nyt sitten puolikuva, niin tässä on sitten tämmöinen laajempi puolikuva.